Mamme. Terska, sano Arska. Niin. Hampaton läski taas sai tähän tämmöiseen vouhotukseen mukaan. Ja kiitoksia lähettäjälle Huli Mutterille tämmöistä, että aikovat saada Mutti jotenkin hengiltä taas. Tää on semmonen kuin The World Hottest Shot. Tää on niinkö tulinen, maailman tulisin shotti. Carolina Reaperia ja rommia. 63 voltista rommia ja Carolina Reaperi. Otin tuon varulta tommosen ja tämmönen pullo ois täällä ja jaa, kiitos Hulimutteri. Mä en tiedä, mitä tästä tulee. Eikä se auta, kun mä vitetään tämä enempää jännittää tässä. Huhhuh. Mahaa meni heti. Ei pysty. Kenen idea tää taas oli? Ai saakeli. Täällä.
Jokohan pystyt puhuu. Ei. Aivan hirviä. Ne maha. Kipu. Joo, ei. Ei pysty. Ei pysty olla. Ei pysty olla mitenkään päin. Ei. Pakko olisi käydä ulkona makkaamaan. Mutta kiitos tästä. Ei pysty olla. Ai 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 ai. Ai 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 ai. Ai saakeli.